Joo, ja mun äiti ei tiedä tästä. Mulle edelle sanottiin joskus jollain tunnilla, että aina pitää sit mennä niinku, puhumaan jollekin koulukuraattorille tai koulupsykologille, että meidän koulussa on sellainen, niin sä voit mennä sille puhumaan. Pitäisikö mun mennä puhumaan? Joo, kyllä sun kannattaisi mennä puhumaan, ettei sun tarvitse kantaa sellaista.